Kyllä, kuulit aivan oikein. Sehän oli Hanuripeli Musavartin jingle, mikä sinä pärähti soimaan reippaan puolen vuoden tauon jälkeen. Oikein paljon tervetuloa siis kakkoskauden pariin. Tätä ohjelmaa juontaa edelleenkin Play Accordion ja tässä ohjelmassa keskustelemme peleistä, tekniikasta, pelimusiikista ja kuuntelemme pelimusiikin klassikkoja, mutta pienellä twistillä. Kaikki kappaleet nimittäin soitetaan 5-rivisellä harmonikalla ja musiikki on pääosin 80- ja 90-luvun pelimusiikkia. Ja valintakriteereinä ei ole mitään sen erikoisempaa kuin, että soittelen sellaisia kappaleita, mistä itselle tulee parhaat nostalgia-vibat. Tässä Hanuripelin Musavartin toisen kauden ensimmäisessä jaksossa kuuntelemme musiikkia Castlevania 3 Draculas Curse nimisestä pelistä ja käymme hieman läpi, mitä erityistä juuri tämän pelin musiikissa on. Mennäänpä pidemmittä puheitta asiaan ja aloitetaan tämä jakso tutustumalla peliin hieman syvemmin. Castlevania 3, tai pikemminkin Japanin versio pelistä nimeltään Akumajo Densetsu, on soundillisesti aivan erityislaatuinen teos. Peli on ilmestynyt Japanissa vuonna 1989 Famicom pelikonsolille, mikä tunnetaan täällä Euroopassa nimellä Nintendo Entertainment System, eli siis tuttavallisemmin Nessi tai 8-bittinen Nintendo. Jotta paremmin pääsemme käsiksi siihen, mikä tämän pelin soundista tekee niin ainutlaatuisen, niin kuunnellaan pieni näyte pelin Beginning-nimisestä kappaleesta. Ensin tässä tulee Eurooppa-versio ja sitten heti perään samasta kohtaa sama kappale pelin Japanin versiona. Panitte varmaan merkille, että Japanin version soundi kuulostaakin vähän muhkeammalta, mutta mitenköhän se voi olla mahdollista? Peli pyörii tekniikkansa puolesta lähes identtisellä konsolilla, oli kyseessä sitten Euroopan tai Japanin versio pelistä. Toki konsoleissa on pieniä eroavaisuuksia, mutta se ei ole suurin syy, miksi musiikki kuulostaa näin erilaiselta. Tätä on ehkä hieman hankala ymmärtää, kun eletään 2020-lukua, mutta silloin aikaisemmin kun pelikasettien, tai oikeammin sanottuna pelimoduulien ollessa pääasiallinen videopelien tallennusmedia noin 1990-luvun paikkeilla, niin ei ollut ollenkaan epätavallista, että pelikoneen muistia tai suoritustehoa paranneltiin pelimoduulien sisään laitettavilla piirilevyillä. Tämä pelimoduuli olikin periaatteessa semmoinen pelikoneen jatke, ja sen harteille saatiin jopa siirrettyä osa pelin toiminnoista. Karkeasti tätä voisi verrata siihen, kun nykytietokoneeseen liitetään näytönohjain parantamaan koneen suoritustehoa. Mutta onneksi nykypäivänä pelivalmistajia ei tarvitse enää laittaa pelinsä kylkiäiseksi mukaan uutta näytönohjainta. Saattaisi olla tämä sirupulakin vähän pahemmalla mallilla, jos näin olisi. Mutta nyt meillä tulee tässä kohta vapaa lehdykkä pulaa, ellei heti kuunnella jotain harmonikkamusiikkia. Seuraava kappale on nimeltään Prelude, ja se on ensimmäinen kappale, joka soi, kun Akumajo Densetsu tai Castlevania 3 peli käynnistyy.
Ja näin on kakkoskauden ensimmäinen haitaribiisikin soitettu. Tähän väliin haluan sanoa, että jos tämmönen musiikki kiinnostaa, niin Play Accordionin covereita on mahdollista kuunnella esimerkiksi YouTuben kautta ja nykyään myös suoratoistona Spotifysta tai Apple Musicista. Mutta ennen kappaletta puhuin, että Japanin version pelimoduulin sisään oli laitettu jotain, mikä sai pelin musiikin kuulostamaan paremmalta. Jatketaanpa siitä. Musiikki on edelleenkin niin sanottua chiptune-musiikkia, eli se syntyy piipittävistä ja kohisevista äänistä, joita voi Nessin tapauksessa normaalisti soida 4 ääntä kerrallaan. Tästä päästäänkin siihen, miksi Akuma Jou Densetsu kuulostaa niin erilaiselta. Pelin valmistaja Konami nimittäin on laittanut japanilaiseen pelimoduuliin piirilevyn nimeltään VRC6, joka muun muassa lisää Nesin käytettävien päällekkäin soivien äänten määrän 4-7. Säveltäjät siis pystyivät luomaan monimutkaisempia sointuja kappaleisiin ja lisäilemään kaikuja ja efektejä ja näin ollen pystyvät tuottamaan täyteläisemmältä kuulostavaa musiikkia peleihin. VRC6 toi myös pelin musiikkiin mukanaan tämmöisen saha-aallon tai ramppi-aalto-kanavan, joka toi soundimaailmaan oman pienen vivahteensa. Kuunnellaanpa seuraavana, miltä tämä saha-aalto kuulostaa. No niin, olipas se surina. Eikä tuo nyt kyllä nykyajan pelibiisien soundeihin tottuneelle tainnut kovin hienolta kuulostaa. Mutta 1990-luvulla tämä ero oli niin merkittävä, että pelien valmistajien kannatti satsata asentamalla pelimoduuliin sisään kokonainen piirilevy, jotta pelaajille saatiin jotain uutta ihmeteltävää. Konami oli sikäli myös erikoinen pelivalmistaja, että kun muilla pelivalmistajilla oli tapana antaa kokonaisen pelin soundtrackin sävellystyö yhdelle säveltäjälle, niin Konamilla sävellyksestä oli vastuussa erityisesti pelimusiikista vastaava osasto nimeltään Konami Kukeiha Club. Ja tämän porukan kädenjälki näkyy myös tässä Castlevania-pelisarjassa ja tässä nimenomaisessa Castlevania 3 pelissä. Ehkä juuri tämän vuoksi Konami pystyykin tuottamaan näihin peleihin tällaisia pelin musiikkia parantavia piirejä, koska heillä oli siis säveltäjistä ja pelin kehittäjistä koostuva porukka, jonka vastuulla oli viedä Konamin pelien musiikkia eteenpäin. Seuraavaksi kuunnellaan Castlevania 3 tai Akuma Jou Densetsu pelistä 2 kappaletta. Nämä kappaleet lähtevät soimaan pelissä heti kun alkuruudusta on päästy ja seikkailu alkaa. Ensimmäinen noin 10 sekunnin mittainen kappale nimeltään Prayer kuuluu pelissä, kun pelin päähahmo Trevor Belmont on kappelin edessä kyyristyneenä rukoilemaan ja valmis aloittamaan seikkaunsa Draculaa ja hänen joukkojansa vastaan. Tämän pienen katskeiden jälkeen alkaa siis pelin ensimmäinen taso ja kappale, joka siinä soi, on ihan yksinkertaisesti vaan nimeltään Beginning. Tämä Beginning kuuluu mielestäni Castlevanian parhaimmistoon ja mikä parasta, niin sitä on todella mukava soittaa haitarilla, vähän niin kuin polkkaa näppäilisi menemään. Tässä siis myös samalla tämän jakson viimeiset kappaleet Prayer ja Beginning.
semmoista humppaa oli se. Nyt on puhuttu NESin tekniikasta ja Famicomin musiikista, mutta jutellaanpa tähän loppuun hieman Castlevania-pelistä itsessään. Itse pääsin tähän peliin tutustumaan noin 6-8-vuotiaana, kun tämän videopelin naapurissa ensimmäistä kertaa näin. Pieneen poikaan peli teki todella ison vaikutuksen ja muistan, että sen korkeasta vaikeustasosta huolimatta niin sen pelin pariin jaksettiin palata yhä uudestaan ja uudestaan. Sinällähän tässä pelissä ei ollut perustoiminnoiltaan mitään erityistä. Peli oli tavallista tasoloikkaa ja viholliset voitettiin iskemällä ruoskalla tai heittämällä niiden päälle joku erikoisesine, kuten esimerkiksi pullollinen pyhää vettä. Pelistä teki mielenkiintoisen se, lähinnä mitä tapahtui pelitasojen välissä. Pelaajalla oli nimittäin mahdollisuus valita oma reittinsä Draculan luo. Jokaisen tason päätteeksi pelaaja sai valittavakseen vaihtoehtoisia reittejä, ja ne johtivat pelaajaa erilaisten tasojen ja erikoiskykyjä omaavien hahmojen luo. Se, että pelihahmo muuttui toiseksi hahmoksi ja sen jälkeen oli mahdollista kiipeillä seinillä tai muuntautua lentäväksi lepakoksi, oli pienen videopeliä pelaavan pojan mielestä jotain todella siistiä. Pelin musiikki myös säväytti jo tuolloin ja muistelen, että nauhoittelin jopa pelin parhaimmat kappaleet C-kasetille ja kuuntelin niitä sitten pelatessani muita pelejä tai sellaisia tasoja, joiden musiikista en erityisemmin pitänyt. Osapuilleen tämmöinen oli siis Castlevania 3 Dracula's Curse, japanilaisesta nimeltään Akumayou Densetsu-peli, ja tämä oli myös Hanuri-peli Musavartin kakkoskauden ensimmäinen jakso. Ja lisää tämmöistä vastaavan kaltaista toimintaa on luvassa noin parin viikon kuluttua seuraavan jakson myötä. Mutta jos nyt tuntuu siltä, että haluat tämmöisiä juttuja kuunnella, niin YouTubesta löytyy tälläkin hetkellä ykköskauden kaikki jaksot aivan vapaasti kuunneltavissa. Mutta palataanpa ensi kerralla. Ei muuta kuin morjens.